No niin, elikkä ollaan palkkion metsästäjiä tänään. Esittäydytäänpäs. Olen komissaario Niko Bellic. Kukas sinä olet? No, keksitäpä sinulla nimi. Olet Gordon. Ja sinä vaikka mustapukunen. Olen vaikka Michael. Ja sinä vihreä teepaita ukko. Olet vaikka Väkiä. Tarkistetaanpas. Varusteet. Pistoli. Hyvää Väkiä. Sitten haulikko. Jaha. Konepistoli. Aika heikkoa toimintaa. No sulla olikin Michael valmis. Otetaanpas kopteri tästä ja lähdetään vähän seikkailemaan. Noin. Nyt ollaan täällä poliisin päämajassa. Interpolissa. Ehkä. On ihan varmaan mitä varmaan. Ja ampukaa miehet, minä lennän. Enää alas, enää ulos. Juolkaa kaikki. Liberty City ei ole turvassa niin kauan kuin nämä tyypit pauhaavat täällä. Ampukaa! Väkiä! Ammu! Ammu! Mayday! Mayday! Meihin osui! Apua! Onko kaikki kunnossa? Gordon on. Michael on. Missä Väki? Siinä. Kaikki on kunnossa. Tulkaahan. No niin. Mitä te temppuilette siinä? Alkakaa tulla siellä. Meillä on hommia vielä. Mikä se oli? Pistolit? No Väkiä voitti taas. Nyt ollaan pudottautumiskisaa. Kuka se vielä elossa? Voittaa. Minä ensin. Teidän vuoro, kamut. Nonni. Tällä kertaa voitaisiin ampua tämä. Tappakaa hänet. Kiitos. No niin, sitten kaikki autoon. Hei, kellä on autoavaimet? Mikä se on? Kuka ampuu? Mitä? Missä? No niin, kaikki autoon. Näin mennään autoon, kun avaimet unohtuu. Hetkinen, minäpäs. Tässä on. No mitä te meitä jahtaatte? Me ollaan mekin kyttiä. Paitsi että ollaan vaan palkkiomaksia. Eiköhän pojat otettais yksi semmonen. No ei tätä itsemurhaleikkiä, mutta otetaan tämmönen peli käyttöön, mikä opetettiin kerran poliisiopistossa. Tässä kun on vaarallinen moottoritie, pitää päästä tuonne keltaiselle viivalle.
mikä on tuossa. Ja se, joka jää auto alle, häviää. Minä menen ensin ja te tulette perässä. Ja ei, minä en yritä itsemurhaa. Minä menen. Alkakaa tulla. Hyvä Michael, hyvä Michael. Mihin ne Baggy ja Gordon meni? Gordon tulee siellä. Mutta käymässä hakea se Baggy. Tappakaa tuo kuski. Kaikki autoon. Lähdetään hakemaan se Baggy takaisin. Ennen kuin se jää taas auton alle. Missä se Gordon nyt on? Tulee nytte. Niin, lähdetään hakemaan sitten se Baggy sieltä. Siinähän sinä. Baggy nyt. Tulee auto siitä. Nopea paikkojen vaihto. Nyt Gordon sinne autoon. Ja seuraava kohteeseen. Äijät, mitäs sanoisitte jos lähdettäis käymään vähän täällä kanahampurilaispaikalla? No ei sitten älä. Mikäs tämä on? Virallisesti ollaan jumissa. No ei haittaa, ei ajeta sinne. Tappakaa tuo puli minun jälkeen. Olkaa hyvät, saatte ampua vapaasti. Hampurilainen ja heti. Jostain pahoin mä tapaan sut. Kyllä vain. Se oli paha. Tappakaa. Kuka teidät on noin hyvin kouluttanut? No niin pojat, homma on tämä. Tapeta joka ikinä kyttäävää ovesta tulee. Ja tää homma jatkuu niin kauan kunnes joku meistä kuolee. Tai aseista loppuu panokset. Mitä sä siinä Baggy? Suojaa kaikki. Tuoli varoituslaukaus. Tappakaa. Kappas, mun kieli vähän vaihtuu uuteen uskoon. Rynnäkköön. Autoon. Autoon ja paikka. Tämähän menee oikein hyvin. No niin pojat, täältä se alkaa. Se mukava asia. Koska ulkonainen huono sää, niin mennäänpä sisälle. Kaikki tietää mitä sisällä tehdään. Vai mitä? Eli kun mennään tänne, niin tehdään kaikkea sitä mitä ei saisi. Ei täällä. Nimittäin niin, että kävellään tonne lavalle. Tää on kielletty. Katsokaa. Kielletty.
Aseet. Paikka on tallaksi. Okay, that's it. No niin, nyt sitten odotellaan poliisi. Muuta, mikäs täällä on? Vistu. Tappakaa. Niin, korjataan. Väistäs. Etsikää suojat. Hyvä takia. Sieltä ne kytät tulee. Ampukaa jokainen. Muuten, jos me ollaan kerran paattometsästä, miksi me tapetaan näitä pitkiä ja siviilejä? Aina saatiin potkut yli 2 vuotta sitten. Nyt väkiö. Suojaa. Mitäs sanoisitte pojat, jos otetais pieni rynnäkkö? Onko SWAT-ryhmä tekee? Rynnäkköön. No niin, pojat. Lähdetään pois täältä. Autoon, pojat. Lähdetään pakoon. Mökkiä hoida sitä kautta, seuraavaksi minä menen eteen. Kappas. Poistuminen sieltä, ja se on aika monta lähtee lisää. Alussa meillä oli 3 lähteä, nyt meillä on 2 lisää. Mä en osaa sanoa kuinka niitä kun en ne saa oikein tässä. Vaikka olenkin kyttä. En saa se oikein. Vaihdetaan kaupungin osalta, ei ne meitä löydä. Oh no! Tappakaa! Tuomalle pitäisi joskus hankkia. Varo kasvat ryhmän autoja. Ja vielä kopterikin meidän perässä. Katoin väärin. 2 kopteria meidän perässä. Tarvitaan parempi aune. Tässä on sopiva. Auto on kaikki. Nyt karataan. No voisi olla SWAT-ryhmä joku tyyppi. Pojat, ajetaan hyppyristä. Tästä meidät poliisit muistetaan. Selvittiin yhtenä kappaleena.
Mennäänpäs nyt keitahalliin. Suojautukaa. Paitsi siis te siviilit, ette saa mennä suojaan. Jos menette suojaan, niin teidät ammutaan. Michael, pois lattialta! No niin, pojat, varoitaan SWAT-ryhmäläisiä ja FBI-ukkoja. Hirveä pölyy tulee tänne ja savu näistä aseiden panoksista. Vai mitä pojat? Mitä mykkäkoulua te pidätte mulle? Te vaan seuraatte mua ja tapaatte kaikki, jotka mä käsken, mutta ette sano mulle ikinä mitään. No siinäkin mulla on apua. Mutta hyviä ampuja te kyllä ootte. No mutta sehän on itse poliisipäällikkö. Niin, ei ole enää. Mitä poliisipäällikön kopiota täällä on? Onko se kloonannut itsensä? Meillä on aikamoinen määrä ruumiita. Pojat, ei luovuteta. Mitä tämä on? Tästä on ihan mietattu.
Meillä oli 5 tähteä. Poliisia perässä. Stay away from a man such as me. Minäpä vaihan asemaan. Oja, veikkaan, että emme selviä. Mutta ei luovuta. Hyvä väkeä, puolusta minua. Pojat, tässä se on. Rikkaiden ihmisten superstar-ravintola. Ja enhän mä olla rikkaita, kun mä ollaan tapettu niin monta tyyppiä. Ylävirtaan pojat. Siellä ollaan turvassa. Hei, minä en halua jäädä paitsi kaikesta hauskasta puolesta. Minä tulen myös sinne alas. Heti kun tiedän miten. Siellä. No niinpä tietenkin Maisa on kuollut. Tähän taitaa päättyä ensimmäinen osa.